Morjesta kaikille, se on Korelli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Dead by Daylight-aiheista videota, jossa poikkeuksellisesti pelataan pelissä väliaikaisesti olevaa pelimuotoa, eli tosiaan Lights Out Modifieria. Niin kuin huomaatte, me emme näe tosiaan survina ympärillemme, emmekä kyllä killer mikään kovin hyvin. Ja näyttäisikin siltä, että vastassa olisi Chucky, joka taitaa lyödä meikäläistä kesken höpötyksen. Ei näy yhtään mitään eteen. Luuppeja on vaikea hakea. Mutta hyvänä puolena on se, että killeri ei myöskään näe scratchmarkkeja. Mutta puolella se on huomattavasti vaikeampi pelata, koska ei ikinä tiedä, missä killeri on. Me saadaan hyvin vähän tietoa tässä pelimuodossa. Täällä on arkkuja normaalia enemmän, spawnaa tänne ympärinsä. Ja niin kuin huomaatte, ei näy mitään mittaria edes, kun avaa arkkua. Ei näkynyt esineen ikonikuvaa, joutuu katsoa sinne arkkuun, että mitä siellä on. Skillsekit sentään näkyy. Olisikohan nekin pitänyt ottaa pois? Olisi ollut ihan kiva. No ei nyt oikeasti siis tietenkään. Herranjestas. Mutta ei näy tuota repair-mittaria ollenkaan. Tässä ei näy juuri mitään semmosia tietoja, mitä tyypillisesti tavallisessa matsessa näkyy. Unhook-mittarista en muista, näkyykö niitä. Tai sitä, kun unhookkaa. Mut joo, tää on vähän ekstriimimpää. Molemmin puolin, survivorilla ja killerillä, mutta mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että tää on vielä ekstriimimpää. Ottaa survien puolella. Ja tässä healaaminen on tosi tärkeetä. Joo, mennään. Olen koko ajan menossa, mutta kun sä heiluttelit sekä, että sä saasit healata nyt ensimmäisenä. Mä saat pisteitä siitä enemmän. En tietenkään ajattele omaa turvallisuuteni etusijassa. Joo, tossa ei näy mittaria, kun he aloitaan. Skillsekit näkyy. Unhuukkauksen jälkeen ei muun muassa näy sitä endurancen aikaakaan, eikä speediä, minkä survit saa. Tai siis unhuukkauksen jälkeen tosiaan. Että siinä on se suoja, kun survivorin unhuukkaan, jos killeri lyö, niin sitten menee menditilaan. Ja sitähän ei näy, vaikka se on tässä. Itsensä unhuukkaaminenkin myös toimii. Jos killer kämppii, me ei vaan nähdä sitä mittaria tuossa alhaalla, kun se mittari kasvaa. Niin kuin huomaatte, perkkejäkään ne näy. Ne eivät ole piilossa, koska tässä nimenomaan ei ole perkkejä. Eli tähän matsiin ei voi ottaa mukaan perkkejä eikä itse esineitä. Ja luonnollisesti ei myöskään esineisiin attoneita eikä killerikään voi ottaa attoneita. Jos tästä selviää, niin aika kova saa olla. Varmasti olisi muitakin tärkeitä asioita, mitä tässä on. Ja varmasti olen unohtanut suuren osan, mutta aika tärkeimmät on kuitenkin tullut jo. On kyllä häiritsevän pimeätä, mutta mitä. Ei tässä chasein ole jouduttu. Mä oon ihan iloinen siitä, koska juoksuttaminen oikeasti tässä pimeydessä on aika karseeta. Ja varsinkin jos toiset on juoksuttanut jo ennen sua, niin sä et tiedä missä on fallet mahdollisesti. Chucky on näemä stealthy modessa. Mut siis tässä ei kuule tosiaankaan killerin terroradiusta. Red State näkyy, eli se punainen valo, mikä tulee killerin silmistä, mutta siinä se sitten onkin. Eli kräpäytys voi tulla helposti ja sydänkohtauksen voi saada. Siis ei koskaan voi tiedä, mistä se tulee. Tuleeko tosta ovesta, tuleeko se tuolta? Ai saatana! Onneksi ei lyönyt mua. Mä meinasin saada sydärin. Hyvä, kun mä puhun just samalla sillä ja sitten se tulee sieltä. Herranjestas.
miten tässä nyt pitäisi sitten toimia. Ja varmaan kämppii toi yhtä generaattori, ei sentäs. Se potkaa sitä kyllä. Tää on harmika, tässä ei näy tota, sitä uutta uudistusta, että sitä, että tota, kauan pitää jotakin ei vielä korjata ennen kuin toi rekkäsi lähtee pois. Tässä olisi mun puolesta sanot toimia toi täpi. Kenen tähtäys. Kosket vaan keneen, niin se lähtee pois se rekkäsi. Mut! Joo. Tää on kyllä... Tää on vähän peräseestä sillä lailla. Se mikä tässä on semmonen asia, mistä mä en varsinaisesti tykkää, on ehkä se, että tässä ei näy, että monta generaattoria pitää vielä tehdä, kun joutuu pitää mielessänsä, monta niitä on tehty jo. But I guess that's okay. Mut henkilökohtaisesti tämä ei ole semmoinen modi, mitä jaksaa pitkän aikaa pelata, koska mä tykkään enemmän semmoista vähän... Ensinnäkin mä tykkään perkeistä, sitten mä tykkään suunnitelmallisesta pelaamisesta. Tässä on... Tai siis semmoista pelaamista, niin kun, että tehdään suunnitelmia niin kun esimerkiksi sen mukaan, mitä perkkejä sulla on. Että sulla ei ole perkkejä tässä, niin sä et voi tehdä. Pitää oikein suunnitelmia ja semmoisia strategisia pelauksia. Muun muassa, koska niitä perkkejä ei ole. Et se on vaan sitä, että odotetaan, että killeri tulee suurin piirtein lyömään. Ah, sori, mä melkein blokkasin sitä. Mä menisin antaa sille sen ikkunan kyllä ihan tarkoituksella, mutta mä en tiedä, mitä se sitten tapahtuu. Ah, mikä kene tuli? Eli se käyppi siis tuolla noita generaattoreita, ja tuolla oli kenet vielä tekemät. No, mutta hei, tässä modissa on hyvä puoli, ettei tarvitse ainakaan pelätä, että tulee noedista. Mä en näe vittu yhtään mitä, siinähän se ovi on. Ai ai, niin kuin huomaatte, ei näy myöskään tuota mittaria, kun avataan ovea. Hyvin vähän informaatiota. Mitäs tää 99-yttäminen sit onnistuu? Se on melkein 99-yssässä. Ne kuulee äänestä. Mä en tiedä uskallaks mä, no toisaalta... Se nyt onnistu tossa jo, että... Jaa, okei. Okay. Onks tää nyt se, että niinku kukaan ei karkaa tästä matsista? Mä sä ymmärrät sen, että toi... Mä en mene hakemaan sitä yksin, se on ihan sama, vaikka sä osoittaisit mut. Mä en oo todellakaan menossa tappamaan itseäni vaan sen takia, että... Mitä ikinä tossa sitten kävikään, se meni multa ohi. Miten se noin kauas sen vei? Ai sä metsä. Mä voin tulla mukaan, mutta jos mä kuolaan, niin se on sun... Mitä sä tiedät? Asun... Kuolla. Ei, tää ei kyllä mene hyvin. Tää ei tuu menemään hyvin. Tota, sä pelastit tuolla luultavasti tuolta edes toi toinen tyyppi tradeja. Miks sä luulet, että me healattais? Siis miksi mulla on semmonen tunne, että täällä on joku niinku SVF? Ja sitten tuli tänne. Musta tuntuu, että täällä on joku SVF, kun... Mä pelaan ihan helvetin tälleen... Miten mä nyt sanoisin? Sillain niinku... Että en tietäis, että niin olisi joku suunnitelma. Mä en tiedä, missä toinen novi on. Se on tuolla. Okei. Okay. Mä olisin voinut hiilata sen, mutta mä ajattelin, että sen tarkoitus on se, että me lähdetään pelastamaan sitten jotain Jesseja. Ja sen takia se halus hiilia, mutta... Miten vaan? Ei se ole sen naamalla vai? Takai se seisoo sen naamalla. Siis miten mä nyt olisin päässyt kiertämään tätä? Se on tehnyt sen tämmöiseksi. Siis eihän tässä... Kai sä ymmärrät, että... Mä en voi saada sua siitä. Se ei oo mahdollista ilman tradea.
ei tässä ole mitään järkeä, mä olisin lähteä ulos vaan. Tai mä olisin lähteä ulos, mä haluaisin. Ihan sama, mennään nyt tämän kerran sitten. Mennään nyt sitten tämän kerran. Ollaan nyt, ollaan sitten hyviä pelikavereita. Ei sillä ole mulle mitään merkitystä, siis tässä muodossa on ihan sama. Se on ihan mulle lystiä. Mä en... Harmi, että se ei jäänyt odottaa tonne. Mä en voi vetää edes chanceja. Toi oli tosi törkeä tuolta neljältä. En olisi pitänyt ehdottomasti jäädä odottaa tuonne, koska sille ei ole mitään syytä lähteä ulos. Olisin voinut olla itsekäs ja lähteä ulos. Toi jompikumpi. Mä en yleensä uhraudu raneen takia, mutta tää modi on mikä on. Tää on vähän tämmönen. En mä päässyt näyttämään sitä kun pakenin, mutta kaikki tietää, että mä olisin voinut tehdä sen päätöksen, mä olisin halunnut. Koska sillä ei ole merkitystä mulle. Niin kuin näkyy, kenelläkään ei ole perkkejä. Mut hei. Mä viettelen teitä tässä enempää. Mennään seuraavaan matsiin. No niin, tervetuloa seuraamaan toista matsia survina Lights Out modessa. Ja katsotaan, miten tässä sitten käykään. Ja vastassa on näemä alieni. Mulla on tämmönen nössö. Otetaan tässä tälle vältenä generaattoreita ja otetaan toteemia irti. Ja saatiin jo osumaan. Tää on muuten se sama survivori, joka oli äskeisessä matsissa, tai Jesse. Ja mä en huomannut sitä, mutta vasta alieni sai vähän tulaista siinä. On mielenkiintoinen valinta tää alieni, mutta... Tuossa... Siis tää... Aivan! Se vaihtoi meikäläiseen. Mä kuuntelin ääntä ja... Joo. Siis jo, mä tarvin nyt niitä... Helvetin pallot. Ja siis kun täällä ei vaan näe yhtään mitään, tää on se ongelma tässä. Ja sekin vie tästä vähän niin kuin iloa, koska tosiaan sä et näe. Siksi tätä ei jaksa kovin kauaa pelata. Niinku... niinku tämä! Siis... Ei. Joo. Siis tossa kävi ihan helvetin huono tuuri, kun se killeri tulikin sitten mua päin sieltä nurkalta. Se kuunteli tän survivorin ääntä todennäköisesti. Se oli loukkaantunut. Niin kun huomaat, että tossa ei näy nyt sitä progressia, että pääsi sun hukkaamaan itseänsä, jos killeri kämppii. Vaikka se on olemassa. Tunneloiduksi tuleminen tässä matsissa on kyllä varmaan tosi nännä. Koska vaikka tässä on se endurance, niin... Se on silti... Se on silti tota... Karseelta tosiaan, kun sä et näe sitä killeriä. Tonne kauas. Tämä lähti tosiaan jo diskolla, joten tää matsi on varmaan aika tuhoon tuomittu. Voisi vaikka... pannoa. Mut joo, en mä tähän modiin voittamaan on kyllä tullutkaan survina ainakaan, et... Enkä ehkä killerinäkään, en mä tiedä oikein. Nää on tämmöstä vähän... ...elleilyä. Ei voita missään nimessä... ...tota kunnon modia. Tavallista pelimuotoa. Alkuperäistä. Tai onhan toi nyt tavallinenkin pelimuoto muuttunut vuosien varrella, mutta... Lähempänä. Se on varmaan alkuperäistä, kun tätä en mä tiedä. No, mä itse asiassa en ole ihan täysin alusta pelannut Deparia, niin mä en tiedä millainen se on ollut, mutta eikä se tämmöistä ollut toivottavasti. No, pisteet voi mennä ottamaan. Sitä vaikka mulla on se tehtäväkin tekemättä. No enpäs muuten teekään. Otakaan pisteet. Eikä tehtävää tee eteenpäin. Mä toin Jesse ja... Menin sen nostamaan, niin saisin sen mun ehtoon tehty. Kaa tuolla. Onneksi tässä voi juosta melkein tälleen vapaasti, kun ei näitä X-merkkejä tosiaan näe. Täytyy olla vaan tosi varovainen. Ja mihin se lähti? Hm.
Otti meinas jo ottaa saatana meikäisen pisteet. Herran jestas. Mä pilata mun tehtäväni. Ollaan tehty tässä nolla generaattoria vaan mä en pysyn oikein mukana. Yksi maksimista. Siis sä veit sen turretin tonne. Ja sit sä tulit tekemään tätä generaattoria. Semmonen botti meillä, joo. Se oli ihan järkevästi tehty. Tai sitten ei. Tai siis sen saa tehdä ihan miten haluaa. Mä ymmärrän, että jotkut vaan niinku vie niitä paikkoihin X, mutta siis toi. Mä pystyn healaan. Mut siis toi, että se vei sen tonne ja niinku se jäi tähän. Päätin erä, onks tulles generaattorit asessa. We can do this! Tai sitten ei. Päädy siihen sitten varmaan jääkään. Survien paikantaminen on kyllä... Juu, en mä olisi halunnutkaan jäädä siihen. Mitä te teette? Se meni vain reikään. Siitä mä oon yllättynyt, että tässä näkyy monta koukutusta pelaajilla on ollut. Mä oon oikeesti yllättynyt siitä. Yksi generaattori. Se siellä oli täällä jossain. Siis se on täällä survin vieressä niinku. Siis se on. Yritän nyt tehdä sitten tätä generaattoria. Ei näy sitä muuten vaan, kun en tästä nyt ulos olla pääsemässä sitten mitenkään. Tästä ei ole varmaan eri generaattoreita. Eikö tää on tehty näin? Lisää näin me tehty yksi. Ainakin. Antakaa munkin laittaa näitä turretteja. Haluan laittaa niitä. Haluan tehdä generaattoria. Mä en tuota samaa generaattoria enää me tekemään. Mä teen tätä. Mut se laittoi sen tonne ylös sitä varten vissiin, jos sen vaikka juoksee. Osin, mä tiiä. Tää on pelimuotona vähän semmonen, että tässä killeri saattaa todennäköisesti jättää survin. Että se pääsee yllättämään sitten muut survit. Ja sen loukkaantuneen survin jahtaaminen ei välttämättä ole aina kannattavaa, jos se holtaa vaikka veetä. Ja tää makaa. Siis nyt... Nytkin toi on tuolla. Tää on ihan meidän vieressä. Se on päätynyt tonne, ja me ei olla huomattu sitä. Ja nyt me ei saada tehtyä tätä kakeneen, niin kuin huomaatte. Tätäkään generaattoria. Niin. Yritä tässä nyt sitten edistyä. Et joo, ei tänne pelimuotoon ei kannata tulla voittamaan. Eikä näyttämään parastaansa, koska... Voiko se näyttää sen generaattori? Se on potkassut tätä generaattoria edes. Tuleekohan se tosta? Okei, se ei ole potkassut tätä ollenkaan. Tosi outoa. Kysymysmerkki. Miksi tässä on turretti? Kysymysmerkki. Anteeksi. Tää helvetti. Mä en näe täällä oikeesti. Mä en tiedä, missä täällä on. En mä nähny niitä kartaisissakaan niitä generaattoreita. Mitä tossa näkyy? Mm-hmm. Ah, täällä.
Ja oikeesti teet tuolla vaan yllättynyt. Mä yritin siihen. Yritin siihen kyllä. Aivan sä teetkin sitten vaan tolleen. No ihan sama mulle sinänsä. Ai, se tuli mun perässä. Mä vedän vaan tälleen, mutta se tuntuu, että se tiputtaa tuonne alas. Ei jäänyt rikkomaan tota, joten... Meni lukkoon jo. Fuck my life! Kaata sen palleni! En mä halua kaata sitä palle. Mun olisi pitänyt pre-dropata se aikaisemmin. Mä nyt yritin vaan väistää sen tolleen. Ei siitä nyt mitään tullut. Anteeksi. Mitä? Onks täälläkin koukku? Aika harvoin mä tänne on joutunut koukkuun. Mut joo, tässä nyt on aikaa sanoa, että... Aika hullu olisin, jos tätä pelaisin. Todella useita matseja. Turvina ainakin. Sä voit helata mut ihan rauhassa. Sä voit helata mut tai sitä voit jättää mut kuolemaan sen, mitä sä haluat. Mä en oikeastaan kyllä kiinnosta tässä kohtaa. Niinku se edes oikeesti. Potti. Ei helvetti. Et kuule killerin terroradiosta kai edes, niin sä voisit ihan hyvin kyllä vaan niinku... Helata. On hyvä botti. Apua! Kiitos botti, kun blokkasit mut. Joo, tota... Nyt joku kene tänne jää äkkiä. Mä haluan tehdä sitä ja päästä pois täältä, koska... Tässä mä en... Me ei tulla pääseen pihalle tästä ja meillä on yksi botti täällä. Joka ei todellakaan vastaa oikeita pelaajaa, koska tää yksi oikea pelaaja lähti DC:llä syystä X. Kuva se siihen koukkuun. Mut tuli skill check just tossa, kun mä en päästä se irti. Ok. Et oo tulossa tänne. Ai se tuli sieltä. Tässä murissa todellakin teen näin. Mä en näe. Aivan. Pien näitä se ei yllätä tosta. Joo. Oi. Siellä. Tuolla. Oho! Yrittää kyllä tästä väkisin lyödä yli. Okei, okay. Oikeesti yritti saada, mutta mä luulen, että se harjoittelee vaan. Se luovutti loppujen lopulta. Siis tossa joutui keskittyä ihan hemmetisti. Mä kuulin sen tömistelyn kyllä, se oli hyvä juttu. Täällä ei oo generaattoreita. Tai on tossa valmis. Kiitos kun paljastit ja ammuit sitä. Päätkö matkaa jonnekin? Minne? En tiedä. En näe. Jalako. Joo. Mä yritin kaataa sitä pallettia, mutta se ei onnistunut, kun tää kaveri seisoi mun vieressä. Mä oon ihan valmis kyllä lähtemään tästä matsista. Niinku, siis mä joo yritin oikeesti kaataa sen pallettia, mutta ei se onnistunut, kun... Kävi mitä kävi. Mä ajattelin, että se uretti polttaa sen ja
tälleen, sit mä hakkasin spacea tossa, mutta ei kai siinä. Ja niin meni miten meni. Oli se ihanaa. Oh, ja niinku näkyy, ei ole tota yhtään. Ei ole vieläkään kenelläkään yhtään perkkiä. Ei edes spotilla, harmillista. No ei mitään, mennään seuraavaan matsiin. Jaa. Nämä. No, en vielä mennytkään, mutta tota, nää pääsi pihalle näemme. Jesse ja sitten Hatchista. Taisin. Joo, nyt seuraava matsi. No niin, tässä ollaan sitten seuraavassa matsissa ja tällä kertaa pelaankin killeripuolta. Tämä on tosiaan ensimmäinen kerta, kun pelaan tätä killeria tässä Lights Out modessa. Ja päätin valita digin ihan vaan, koska vaan voi. Mulla ei ole varsinaisesti mitään syytä. Tää ei pidä kauheasti mitään ääntä, silleen kun tota, tää liikkuu. Ja muutenkin tää on tota, mitä nyt sanois, ei ole niin kovin vahva. Mä ajattelin kokeilla sitä sit. Ja tolleen. Just noin. Kiitos. Ilmainen pallet. Mä kuulin varmasti jonkun hengityksen tossa äsken. Mä kuulin vaan omia. Ah, siinä on joku. Hello. Ehkä mä kuulin vaan tän aamun oman hengityksen. Sieltä se lähti diskolla. Siis mitä? Really? Miksi te tuutte pelaamaan tätä modea, jos te lähdette diskolla? Saanko kysyä miksi? Te saitte pikin vastaan. Haloo? Mä siinä. Joo vaan. Kerrotaan mä ja potkasen tää generaattoria. Mä joudun seuraamaan verta täysin. Mä mieluummin teen näin. Onneksi tässä modin vieressä ei välttämättä tule lampusta, koska ne ei saa otettua sitä itse mukaan. Ne voi löytää kyllä laatikosta se. Aha, sit se, että joku haki. Se on varmaan botti, eikö se olekin? What? Ai tää botti haki vai? No ihan sama mulle sitten. Tää ei oo enää tunnevoimista tässä kohtaa anyways. Ja sitä paitsi pelata bottia vastaan, niin No, ei voi mitään. Mä miettimään uusia tota kohteita. Mennään kyykkyyn ihan muuten vaan. Voimme. Kyllä ne generaattoreita tekee. Tääkin teki generaattorin. Tää, ihan varmasti tää Hex Popcorn finissaston generaattori. Mulla on sellainen tunne siitä. Pitäisikö mennä vähän rankaisemaan sitä tästä hyvästä. Ihan varmasti tää finissasta. Hex Popcorn. Mä kuulin taas joku hengity. Ei vissiin finissannukka. Se oli joku toinen. Tää on eri tyyppi. Kadotin sen melkein ja tuolla se meneekin. Kyllä niinku pelataan saa jos siitä kyse. Ainakin jotenkin. En todellakaan uskonut siihen, että se pääsisi tosta tilanteesta pois.
Tässä on jo vähän kiire, kun ei ole mitään hidastusta ja... Tässä pelata aika röyhkeästi, jos haluaisi sitä voittaa, että... Mä viittis. Se tekee varmaan tätäkin ne. Ainakin joku täällä on ollut. Okei. Kaksi keneä mun mielestä vissiin taitaa olla tekemättä enää. Sä et oo koukus vielä ollu. Voi, sut voi ottaa kiinni. Aika nopea sä oot kyllä kaveri. Kuulin muuten sen Claudeten tuolla jossain. Mitä? Mä kuulin sen Claudeten. Eikö tää meni tänne? Ne on molemmat täällä. Mä tiedän, että se on siellä kaavissa. Tai ainakin nyt sen tiedän, kun sä osoitit sen. Tai ehkä se on siellä hyvä varus. Aha, se oli siellä oikeesti. Mä en tiedä, oliko toi kauhean vörttiä paljastaa, missä tää kaveri on, koska tää on kuitenkin botti, että... No, ihan miten vaan. Mä sua siitä kyllä palkitsen millään tavalla. Mä ymmärtäisin, jos se olisi ollut oikea pelaaja, joka olisi vaan piilotellut, mutta kun... Ei se ollut. Tuli ottamassa kypärää pois. Jos se nyt ihan väärin muista. No siis oikeasti mä otin tämän pikin sen takia, koska täällä on nämä kypärät. Niin tässä modessa vaan ajattelin, että se hidastaa vähän sen edes sitten pelin kulkua. Tällä generaattori tekee, ettei se kirpi sään. Joo. Tää kuolee seuraavan koukkuun. Mä rikkoin sitä pallettia täältä, nyt mä rikoin sen. Ei mennyt tästä ikkunasta. Kylläpä tää pitää vähän nää tätä kaveria. Ei, ei, se oli aika lähellä. Mä olisin voinut osua sen. Mä yritin, mun oli pakko yrittää tota, että osuuko se justi jos, mutta ei se kyllä. Mä yritän käännellä, koska ei siellä sitä mitään hyötyä. Meni kiinni sulle nyt. Se jatkaa matkaansa. Ei jatka edes! Tämä kaveri oikeesti yritti. Ihan väkisin käyttää näitä ikkunoita vaan. Mä olin aika varma, että se jättää ton loopin tossa kohtaa. Ei jättänyt edes. Interesti. Pysyys. Täällä on vielä kahdella kypärät, eli ihan ok. Täältä tultiin pisteiden toivossa vaan. Joo, tää on vähän niinku luovuttani, musta tuntuu. Tää tuli ottaa. Tai sit tämän tehtävä. Tää tuli ottaa ton tosta koukusta vaan. Joo, otan tän kiinni kyllä nyt. Tää on kyllä... Mikä on? Toi yks sai kypärän pois. Mun ei kannattais missään nyt jahdata tätä. Mä lopetan sen. Haluaisin kyllä tämän palletin pois ihan totta puhuakseen. Kyllä, kiitos. Täällä olisi joku generaattori, mitä oli paljon tehty. Joku mä olisin kuullut tosin kun askeleet. Ei, kyllä siellä oli. Siellä joku toinenkin vissi. Aika varma. Mun on pakko ottaa tää. Yksi joutuu ottaa tätä kypärää pois. Aivan. Mä sanoin. Me tiedetään, missä yksi on, se oli tuolla. Yksi joutuu ottaa kypärää pois. Se on se generaattori, mikä oli ihan vitun pitkällä. Se on tehnyt tota puolella generaattoria vaan. Se on yrittänyt etsiä sitä sijaa. Eikö? Ei, joo, joo, toi oli se toinen generaattori. Oli jo. Oli, oli. Periaatteessa kun pitäisi kämppiä tässä kohtaa, mutta... What? Ei ala ainakin tänne. Ajan ton pois täältä.
Tekis mielessä lukata se, jos tuota puhutaan. Et sä jäänyt sinne. Mä en saisi tehdä tätä, mitä mä nyt teen, eli nostan tai jään sen koukkuun. Se voi viedä liikaa aikaa, mutta ei hikoilla sen. Mun olisi pitänyt jättää se meidän vaan maahan. Mennä heti generaattorilla. Jep, täsmässä noin. Mene jommallekummalle ovelle, se toinen ovi on tuo. Mene varmaan hakemaan sen tuolta, mutta pelataan nyt tällä. Yks tapahti itse sen healas vissi täällä. Ei tule auttamaan sinua Batmanin nyt. Ja sit mä mennettiin sen toisen, jos mä vielä löydän. Saatte mennä toiselle ovelle, tai sitten se jäi odottaa tonne. Mä päädyin sen kanssa heissin näin. Oho! En ihan odottanut tuolta, mutta... Yritäppäs mind game tässä palle. Not this time. Koska ne survipelit meni aika kehnosti, niin mä varmaan heitän tän suoraan koukkuun. Joo. Kyllä mä oon ansainnut tän. Mä uhrasin henkeni siinä yhdessä matsissa. Niin. Mä nyt koen, että mä oon ansainnut tän 4K. Hatchilla sun täällä. Meni paremmin, mitä mä ajattelin itse asiassa. Ottaen huomioon, että mä pelasin ensimmäistä kertaa sitä. Mä taisinkin ehkä mainita tossa jo alussa. Ensimmäistä kertaa pelasin tätä. Oho. Lights out modea killerinä. Mä en usko, että ne jää sanomaan GG kukaan. Mennään sitten vielä seuraavaan ja viimeiseen matsiin. Noin, tervetuloa seuraamaan viimeistä matsia. Eli toista killer-matsia, ja tällä kertaa killeriksi valikoitui Wraith. Yksi minun lempari killereistäni pelata. En tiedä kyllä tässä modessa, että onko kovin mukavaa, kun ei voi käyttää addoneita ja perkkejä, mutta we'll see. Ainakin pääsin nopeasti paikasta toiseen, aivan kuten ennenkin. Nyt tuli ensimmäinen nopea kaato. Disko. Olisko disko mitä? Eikö olisi kiva, jos nuo koukutkin olisi piilossa, sillä killeri joutuisi itse etsimään. Mennäänpäs näin. Siinä oli oikeasti joku, mä en tiedä. Tää on eri. Eikö tää on se samankin? Hoveri edes näy toi mittari. No onpa vähän törkeä. Näilläkin et oikeesti nähny mihin se meni. Tät siellä. Meni mun ohi tai jotain. Tää yritys. Mä odottelin ihan maltillisesti tossa, koska... Miksen? Sä oot löytänyt lampu. Onneksi olko. Et hän käytä sitä lampupelastuksesta. Ois aika törkeet. Tukenee vai kuulit mä omien? Wow, not like that. Mä sen otan pois. Sä et nostanut sitä. Okei. Sen koska... En mä halu kämppiä, jos mä en nyt takas silti, koska se... ...vari on tuolla.
Ai sä haluat, että sut tunneloidaan. Toihan tarkoittaa... Ai jaa, okei. Okay. Ei kai sä ymmärrät, että... Ihan miten haluat. Ihan miten haluat itse. Ei nyt millään pahalla, mutta... Sä halusit itse. Toivottavasti muistat, että tässä modessa ei ole DS. Ihan itse kerjäs täysin. Protectionia et missään nimessä niinku... Ihan sama, vaikka olisi tämä modi, mutta Protectionia, jos otat tolleen, niin... Otat tolleen, niin... Tiedot ottaneet. Pro. Jaksoit odottaa, okei. Okay. Häh? Nyt on ne. Alright, man, alright. Se oli paha. Se oli hyvä. Se oli hyvä pelaus. Alright. Sä oikeesti... Mihin sun tää kaveri on pelannut tää modia aivan liikaa? Nurkkaan! Miten se tietää kääntyä tolleen joka paikassa? Kysymysmerkki. Tää kaveri on todellinen botti. Ei se edes kaada tota! Tää on tullut tänne hikoilemaan. Mitä? Siis tää kaveri on tullut hikoilemaan ja se haluaa varmaan... Se haluaa myös varmaan, että tämä tunnelo jokaisen pelistä pois. Niinku tällä logiikalla. Siis se kriidaa valletti niin paljon. No ei kai siinä sitten mä menettiin joku muu. Tää puolella. Mun täytyy etsiä vaan ne muut oikeesti. Ei tossa ole mitään järkeä kriidata tolleen. Mä en ymmärrä. Siis on se... Tavallaan siis säästyy sinne palletit, mutta niinku... Meidän heala on jonnekin, helvetti. No, en mä tiedä kuken pelaa miten haluaa, mutta mä oon sitä mieltä, että jos sä pelaat tollanen, niin kyllä siellä tunnelointikin on sallittu, jos sun täytyy oikeesti niin säästellä niitä palletta ja... Vaikka se... Pro. Häh? Kävi tossa. Kävi tossa. Sä ajattelet, että se olis mennyt kaappi. Mhm. Interesti. Nikola, syy tekee varmaan generaattoria jossain sillä tyypillä. No niin, voitin tämän chasen. Kiipäkkäskin vielä, enkä sinne. Aivan sä oot tällainen kaveri. Jumissa. Oli oikeesti jumissa. Tosiaan ne satanon rempelit edes. Tää kyllä kärrää tätä tiimiä oikein kunnolla. Juu, kyllä mä voin sua lyödä ja sitten mä vaurioitan sua tolleen tai lyön sua ja... Ajat siihen palletille tai... Miksi sä luulet, että mä menisin tohon? Mä juoksin ihan tarkoituksen suoraan eteenpäin. Yrittää lamppu selvitä tai... Mä vähän perheestä nytten, kun... Mä en ota Nikolasia saanut oikein. Nikolas meni varmaan tonne ylös. Nope. Aivan, sä et mennyt siihen, okei. Okay. Interesting. Pallottia mä nyt en tuhoa tässä kohtaa. Riskillä. Sillä riskillä, että sitä joku käyttää. Mulla ei enää riitä oikein aika tässä. On mä
kyllä tuhan, toi liian vahva. Oli eka koukku tolle tyypille, okei. Okay. Tätä ei tule käyttämään. Ei, otetaan kaaosta sitten. Siellä on joku toinenkin puolella näemmä. Oho! Tää on ollut sellainen pallotti, jonka on jättänyt tähän epähuomioon, se ei ollut tarkoitus. Se menee tonne kenelle takaisin ihan varmasti. Tai hiilaamaan ihan miten haluatte. Ei sentäs. Ehkä ne meni tänne. Jep, täällähän ne on. Kannattaisi varmaan healata, mutta te vähän maksavat tästä. Mä pelasin ihan oikein tässä kohdassa. Mä oon vähän kuseessa. Niillä on enää kaksi kenää tekemättä. On kohta yksi. Tai ei yhtään. Unohd. Mä aion slukata tän, koska mä tiedän missä tää toinen on. Aivan, sä kummittasit sen. No, ihan mitä vaan. Tää nyt meni vituiksi, ei voi mitään. Tää voi olla tyhmä idea, mutta tehdään nyt näin. Jos kattoo tuli, se olisi ihan fine. Toi yks kuolee koukku, jossa se hae sitä. Koukku, please. Tässä. Jätettiin palletille alla sen takia, just koska ne tietää, että se ei ollut kertaakaan koukussa. Ihan miten vain. Mä en näe tuota valoa näemmä. Mä en tajunnut sitä. Mä se lähti ulos. Okei. Okay. Mulla ei mitään hajua, missä tää on. Tää Nikolas. Mun täytyy valoita tää hätsi ja mennä ovelle. Ja nyt mun ei tarvi mitään muuta enää tehdä. Se on vähän niinku siinä. Paitsi jos se on päässyt sinne ovelle. No. Se pääsee, niin pääsee. Ota nyt tää. No siitä tuli tälleen tavallaan tässä kohtaa voisin sanoa 3K. Kyllä siinä vähän tuli kyllä kiire, kun tämä Nikolas osasi selvästikin pelata. Jotenkin se on hassua, että sillä on niinku anonyymi modessa, että onkohan sillä sillä, että se on laittanut sen päälle vaan tuntiensa takia, mutta se ei ole halunnut laittaa, jos tämä siis oli Steam-pelaaja, niin se ei ole halunnut vaan näyttää tunteensa. Se ei ole jaksa piilottaa Steamista, vaan se laittaa ihan tuolta pelistä anonyymi mode, niin kuin minäkin teen. No, oli miten oli. Tuli ansaittu 3K, jos se siis on 3K. En mä tiedä, miten tässä käy. Mä ainakin aion nostaa sen sitten. Sä et pääse ulos. Mä slukasin sut ihan tarkoituksella. Mä en tuu antaa sulle todellakaan ulos pääsyä. Ensinnäkin, sä olet hyvä pelaamaan, mutta tää kriidasit ihan vitusti palletteja. Niinku tää olisi ollut joku tavallinen mori, perusmori. Mä kuitenkin pyrin pelaamaan aika reilusti, ettei ei mun tarvis niinku tunneloida ketään. Mä olisin halunnut mennä ihan oikeesti vaan tunneloida porukkaa. Mä halusin pelata kivasti, mutta sit jos on näitä kavereita, ketkä tai tää oli ainoa vissiin, ketä pelas tälleen, että koko ajan kriidas pallettia. Se, mä muistin kuka se noista nyt oli. Olikohan se Elodie,
jompikumpi Elodia taisi olla se, kuka kämppi sen palletin. Se oli ihan hyvä pelaus kanssa, että se ei kaatanut sitä mun naamalleni siinä. Jotenkin aisti sen, että mä kierrän. Se oli ihan hyvä pelaus. Tietysti tuossa loppupuolella, jos se oli loppupuolella, aika loppupuolella. Mutta no, mielipiteen tästä matseesta, niin puhutaan nyt kaikista matseista. Suurin matsi, ensimmäinen matsi oli ihan okei, okay, joo. Siinä tein lopussa sen traden sitten kaverin kanssa ja kuolin itse. Toi kokonaisuudessa aika jees. Se toinen matsi, siinä oli vähän ikävää, kun Survivori lähti DC:llä. It is what it is, ja ei siinä nyt oikein muuta voinut tehdä kuin generaattoreita sitten loppujen lopuksi. Ja, siis mä tarkoitan sitä, että ei siinä ollut kauheasti mitään sellaista, mitä olisi... mä en nähnyt siinä matsissa kauheasti toivoa voiton kannalta tai karkaamisen kannalta. Sanotaan näin, se Chase sen alienin kanssa ja Shaquille oli tosi hauska. Eka killerimatsi, ihan hauska. En ymmärtänyt, miksi yksi lähti DC:llä. Hän teki, mitä teki. Overallsikin on ihan jees matsi. Eli eko siitä tuli. Tämä matsi, vaikka tässä karkaskin yksi, mutta minä tiedostan sen, että tein virheen. Se virhe oli se, että jahtasi Nicolas Cagea aivan liian kauan. Ja sitten siinä kävi näin. Olisi vaan ehkä pitänyt pelata törkeämmin. No, mä itse asiassa tavallaan tässä matsissa tunnelasin ton mekin muistaakseni, koska se otti protectionia kaverillensa. Mä en nyt muista, miten se tilanne meni. Meniköhän se niin, että mä löin maahan sen toisen tyypin, jonka jälkeen mä lähdin sitten mekin perään taas. Mä en oikein muista, miten se meni. Tai sitten mä otin mekin suoraan. Ei, mä vaihdoin vissiin jo mekin. Mä löin tätä toista ja sitten mä vaihdoin mekin sen jälkeen kai. No, meni miten meni. Se oli ansaittu tunnelaus. Jos se siis oli tunneli. Mä en enää muista, miten se tilanne meni, mutta... Tämä oli huomattavasti silti niin kuin tiukempi matsi, mitä se ensimmäinen. Vaikka siinä ensimmäisessäkin vähän tuntui siltä, että aika loppuu kesken, mutta tässä tämä matsi oli huomattavasti tiukempi. Ja sittenkin kertoo se, että yksi pääsi pihalle. Nicolas se jätettiin sinne palletin alle, he en ymmärrä miksi. Mikä oli tämä ajatus? Miksi hänet jätettiin sinne? Mutta mä oon sitä mieltä, että Nicolasin slukaaminen oli oikea ratkaisu sen kannalta, että mä voin saada 3K. Tai edes 2K. 2K mä siis pyrein. Mä olin aika varma, että mä saan 2K siitä, mutta en mä ajatellut, että mä saisin 3K. Anyways. Kiitos kun katsoitte nämä videot, jos jaksoitte katsoa tähänkin asti. Kiitos tosi paljon ja näitä oli ihan mukava kuvata. Tämmönen erilainen pelimuoto vaihteeksi, niin oli mukavampi tehdä video näistä. Mut hei, me palataan jonkun muun videon parissa tai tiedä seuraavan videon parissa, en sano mikä video, en tiedä itsekään. Joten se on ensi kertaa. Kiitos, hei hei ja moi!